No selleksi ajaksi mulla oli jopa kääs, mulla oli sellainen naku piprakaas, sellainen spray, mistä ollaan oli koko ajan kaas. Mä panin sille takso täis sitä piprakaasispreitia. Oleme tagasi Soraineni sageduse teise episoodiga. Tänaseks saatekülaliseks oli Agu Sorainen, kellega me rääkisime sellest, kuidas Agu Eestisse sattus, kuidas see alguse Soraineni advokaadibüroo ja mida tulevik Soraininile toob. Lisaks rääkisime ka sellest, et mis oli 90. aastatel parim piprakaas. Head kuulamist! Soraineni sagedus. Mitu arvamus, üks eesmärk. Ja tere tulemast jälle kuulama Soraineni sagedus. Täna on meil selline harukordne võimalus, et me saame rääkida mehega, kelle järgi meie podcast on nime saanud ja kelle järgi on nime saanud ka advokaadi büroo, kus me oleme. Tere tulemast, Agu Sorainen. No aitäh kutse eest. Väga meeldiv siin olla ja olen väga vaimustatut, että olette siis se initsiatiivi vötnut ja hakannut ne podcasteja tekemään ja olen aru saanut, että siellä on jopa paljon kuulajat nendelle ollut, että on au olla siinä. Mä tahtsin kohe alustuseks küsida selle nimeisega seoses, et kas tänaseks päevaks oled sa harjunud või kas sul on üldse see kunagi harjumatu olnud, et sinu perekonna nimi on ütleme Pärnu maantel suure büroone välisfassaadil. Kas see harjumine võttis aega, et su enda nimi seal on või see tuli kiiresti? No se on selline hea kysymys iseenest, olen tänaseksi harjunut jopa sellekaan, et mä identifitseeri ennäs, naku ytlemme, enam niin selkeästi naku oma isikutselle byrokaan. Byro on oma organisaation ja selle nyt johtuu olemaan minun perekonnan nimi, aga no entisi, että se on suur vastutus selle suhteessa, että nagu kõik, mitä byro teeb, se niiltä juhtuu minun nimeäli ja kõik, mitä minä teen, niin se ka seostetakse byrokaa, niin kahtlematta se on entisi, että vastutus. Eikä se nimi ole ainult ju siin ühel keskväljakul, vaid tegelikult vist juba neljal. Joo, neljal väljakul küll, joo. Kas ta on Valgevenes, on kirillitsas või? Ja tegelikult se on kahtlematta se on uhke tunne minna nagu teistä se pealinnatessa ja ytlemme meidän logo on siellä suuret nähdä, niin mönet kerrat olen ollut niin kusakin näitä Suomen advokaattori aastapäivät oli mönet aasta takaisin ja siis olimme siellä selkä seosias on saunas käikki ja siis olimme saunalavalla istusimme ja ikä yksi siis esitle sen saunassa ja mä ytlesin, mä olen Sorainenis ja siis keikki saunalavalla. Jaa, että siellä on se Sorainen. Kyllä mä sitä tiedän. Että kuta se vanha Sorainen, että mistä teet tänä se päivä? Ota elus veelet. Aga see meenutab mulle seda, et lukesin Soome pressi ka. Et ma tean, et su ülend perekond on ka päris tuntud inimesed Soomes. No siellä on jah, mu venton, niin tämä on turuntuskommunikaatsioonis ja tema abikaasa on ka niin sellainen entinen ex-abikaasa on tuntut sellainen telenaku Suomessa ollut, niin sportti ja kommunikaatsioonivaltakonnassa. Ja siis ma mäletan sellist väikest tõsiasja, et kui ma uurisin sinu kohta 1,2, siis selgus, et su vanemad vist peavad või pidasid sellist turismitalu moodi asja Soomes või kuidas selle nimetada täpselt? Jaa, turismitalu. Mu ema peab endiselt. Tämä on nyt 82 ja ta endiselt kokkaab siellä köökis ja käin siellä siis sitä mötepä taas tulee minkin 20 gruppia, niin nyt mä en joua paljon rääkitä. Et mä olen naku saanut aru sitä, että kun sä teet tööt, niin siis sä elat kauan. Paljon sä juuat siellä või paljon sä nyt Suomessa käyt üldse? Mä ei käy väga paljon, niin mä arvan nyt, että se aasta, no muutunkin se korona sieltä piirran kuuta, aga no sinne tavallisen aasta jouksuun voi olla mä käyn minkin 4-5 korta. Ei tule mä niinkert tunnet, että tahaks takaisin Suomeen? No se ei ole naku otsesta, että mä olen naku, ytlemme, Eestistä on tullut minun kotumaan.
Suomi on entiset isänmaa, aika Eesti on kotumaa ja kun mä olen Suomessa, siis tekeli, kun mä pikemmin loen päiviä, että millä mä saan takaisin Eestissä. Aga kas sa selles suhtes näiteks Soome sellise igapäevase uudisvooga hoiad end endiselt kursis või see, miks ma küsin seda on sellepärast, et sa võtad ka tänasel päeval Eestis erinevatel sellistel ühiskondlikel teematel sõna viimane asja, mis mulle neete tuleb, sa kirjutasid meie pensionireformist, et kas sa ka hoiad Soomes nagu sellistel asjadel kätt pulsi peal ja võtad ka seal sõna Või see on praegu see, et sa nii-öelda ühiskondlikel teemadel kaasa arutad, et see on pigem selline Eesti asi rohkem? Pigem Eesti asi. Et mä väga harva olen Suomessa, niin nyt võtnud sõna. Aika ajalta olen annanut interviuusit mõnelle Suomen ajalehelle. Aga niin, mä tekelit järkin natuke vähemmän sitä Suomea uutisten vuokkua, kun mä piaksin. Aika no, ytleme ikä hommi, kun mä yritän avata Helsingin Sanomat ja BBC, että natuke ne saada aru, missä maailmassa toimuu lisäkselle meidän Eesti kohallikulle medialle. Aika no, kyllä pikken hakap kippumaan niin, että Suomessakaan ministerit vahettuvat, että enää me ei mälätä kyllä kaikkia ministeritten nimesitkaan siellä. Aga Eesti puhul, kas sa Eestis, et sa võtad endale vaevaks kaasa arutada ja kirjutada, kui on mingid sellised olulised asjad sinu jaoks, kas sa tunned, et see on kuidagi mingi selline missioonitunne või mis siin ajendab nendel teemadel kaasa arutama? No näiteks see pensionireformi teema, se oli minu arust selline missioonitunne. Minu arust se oli täiesti vale otsus, mis Riigikogu võtti siin vastuu. Ja mulla on väga harva tekkinut sellainen tunne Eestis, että Riigikogu vettäks vastuu otsuseet, missä oleks niin täiesti minun arvosti niin valet. Aika sellellä korralla tekkis ja tuntsin kohustuseksi niin yöltä oma sönä sekkaa. Et mä yltihulna, kun väkä ei taha minna Eestis politiikassa, että kuinkin mä olen 25 aastat Eestis elänyt ja se on minun kotumaan. Ikka mä ei tunne ennast hästinä, kun nyt et kritiseerita. Nyt väga paljon, missä tehdäänkö asioita, vaikka onneksi ei olekaan pöhjusta ollut kritiseerit. Kas sa kommentaara luet mõnikord, kun sa oled mingi artikli avaldanud, et mis arvatakse sellest, et sa oled midagi arvanud? No sitä pensioniartiklit, sitä kommenteerittiin vist yle 300 korra, ja mä kyllä vaattasin, väga paljon oli väga naljakkaita kommentaareja, niin oli huvittava vaatata. Kui Oliver siin sisse juhatas, siis ühte nüantsi ta ei maininud tegelikult lisaks nendele nimedele, et sina oled ka meie signatuuri autor selles podcastis selle trompeti palaga. Mm. Et kuidas sul trompeti mäng, kas on sul pikaagne armastus ja kuidas see pala siis sündis? No trompetit jah, ma olen mänginud teismelisestä saati. Vahel natuke rohkeen, vahel natuke vähemmän. Mulla oli vist sellainen 10-aastainen pausku, niin me tekimme sille firmabändi, oli vist 7 aastat takaisin, ja siis sai jälleen hakata sitä soojentamaan. Et nyt niin, se, kun tässä se vahepala luku synti, se on meillä on väkä tupli, meidän turuntustiimissä on Iiris Magnus, kelle tuli sellainen mötte, että mä voinko mitäkin sinne mänkitä. Siis Iiris, kun tulettaisiin mulle koko ajan mieltäisi, että teemat ja siis sille luon nimi onkin, niin Iiris se kamantamisen peale. Onko sakeli sä tänä päivänä yltä sä mänkit? Tietysti väga harvaa. Niin me pitimme oma bändi, siis meidän firmabändi panemaan kokkuun nyt, niin meidän firmabändissä on siis liikmet Eestis, Lättis, Leetust ja Valkevenestä. Meillä oli jopa kava paikas ja jopa oli prooviaet paikas, kun siis tuli se korona ja me pitimme se aasta selle lykkaamaan tulevikkuun. Ja me pitimme, kun nyt meillä on se 25 aasta juupel, on just nentel päivätel, meillä piti olemaan aasta alkuus möttisimme, että teemme ikka suuren peo ja oma firmabändi tuleb sinne. Aika no, Elu C-kort otsustas teisitti. Aga muusika ja trompet on ka vist see asi, mis siin viis esimest korda nii-öelda nooruspõlves idablokki, kui ma õigesti olen lugenud, et ma tean, et sa käisid Lapima muusikakooliga Murmanskis kontserdil. Kas see oli esimene kord, kui ütleme, sattusid siis
selleks hetkeks küll juba siis laguneva Nõukogude Liidu piiride sisse, aga kas see oli esimest korda, kui sa sinna sattusid? Murmaskis. Mõtled, tegelikult ju Eestis, ma olin muuten esimest korda, mä leitsin meidän perekonna arhiivista need fotot, niin mä olin Tallinnassa niin esimest korda aastal 74. Oli siis vanhemmat teka päivä kruisil siinä. Ja siis 80-luvulla aastatteella mä olin päris mitu kortaa tuollaisessa Leningradissa, tekimme klassireisi sitten Suomesta, missä oli pitkän teismeelliset, läksit pitutsemaan sinne. Ja siis, aika nyt lemme sieltä ikka sain natukkena ytlemme sitä itäpuoliset maitset niöltään ja tuntaa ja sitten mä läksin niin 87 astalla Humboldt-ylikooli, missä oli tuollaisessa Itä-Saksassa, Itä-Berliinissä, suveylikooli, joka on 88 astalla, missä oli vähän huvittaa periodi, vaihdettu ennen kuin se myyry tehtiin Lahti. Ja sieltä pikkeen hakkasi se tekemään se huviselle Itä-Euroopalle. Ja siis kun Saksamaa tyhinesit, niin siis mä myötlesin, ja peale sitä Baltimaat iseseisuus, siis mä myötlesin, että se on sellainen periodi, ja piirkont, kun mä tahan tuntaa sitä muuttusta. Selvästi mä siihen tulin. Ja sä kirjoitsit oma magistritöö ju Balti riikide äriõiguste teemal. Ja. Siis. Ja Eestisse sa jõudsid 90-ndate alguses. Siis, kas 90-ndate Eesti ära ei hirmutanud? Kas ära ei tahtnud siit minna? No kahtlematta niin se ütleme, kuin tänäisellä päivällä läheks sellisessä kohtaa, kuin missä oli 90 alkuisessa siinä, ole sellainen keskiallinen, ytleme, lasteka, pereisä, niin siis voi olla, niin mötleks natukkene kaksi kortaa, että kas se on nyt se kohta, kun näiteks pereka tulla, voi kuin nyt oleks valita, voi kas minä kuhukin oppis mujalle aika. No, tuolla oli, ytleme, nuorena, otse ylikoolista, niin se oli pitkän väkä suursellinen seiklus. Siinä oli niin pööräse, että asio juhtus koko ajan, se oli kunnakin ikävä ei hakkanut. Piti liitsää natukkeen ettevaatlik olemaan, kun sä käit, kellekaan käit ja niin etäsi, että kuitas sä ennast näität siinä ja olemaan suht kohta takaisinhoidlik, mitte liika paljon tähdepannua erättämään ja sitä siis aikin turvalliselta siinä etastat elattut, kuinkin ytlemme paljon teille söpratelle oli rohkemmeet komistamisia. Kas saaksid rääkida mõne värvika loo 80-test, mis eriti hästi on meelde jäänud, mis seda ajärku hästi iseloomustab? No, jah, need on mitu luku aga. Niin. No võtame näiteks yhden sellisen, mis on meidän byrooka seotut oli, niin voisi olla 96 aastal, niin meillä oli vanaposti siinä Kino Söpruse vastas, oli meillä konttor. Ja siis mä tulin yhden päivän lounautti niin takaisin konttorissa. Ja siis kohan kun mä jouan uksen juurteen, niin kaksi noormies niin rusikatteka takuvat meidän uksenhoitajalle vastu näkkuun. Ja uksenhoitaja hoijap naku käest kinni ja uksen vahel siinä naku käy suur kaklus. Mm-hmm. Siis mä jouan kohalle ja siis nämä nuoret naku repivät ennäs Lahti ja siis panevat juoksuun sinne Kino Söpruse taha. No mä saan aru, että mitäkin vaikka seatusliksi paras jaku ei toimunut. Täpselt ei tiedä missin toimus, aika hakkasin juoksemaan eteen järki. Mulla oli kohver käes ja täijäs köristä hakkasin samalla ajan, kun mä juoksin entelin järki karjumaan, että vötkee varkaat kinni. No mä nyt ei tiennyt, että missä toimui, vaikka ikaksi juhuksi mötlesin, että niin karjuu setaviisiin. Ja siis juhtuskin, niin juoksimme sieltä Söpruseen takaa sinne myyrivahelle ja ihmiset ympritsesitkin yhden mehen ja voitsitkin tämä kinni. Ja mä jatkaisin sille teisen järki juoksemista. Ja tämä juoksi siihen vapautuksen väliin kuulee ja kohe ensimmäistä uksesta sisseen, mistä yrittäisi minun pökennetä. Ja kokematta tämä juoksi otse, niin linnan valitsui se konttorissa, kun se oli vanha politseinik. Juoksi otse tälle sylle. Siis se vanha politseinik. Me pitäisimme tämä kinni ja mä ytlesin, että nyt uurimme, kes meissä siukke on siinä, että vetämme täältä
uurimme tätä identiteettiä ja vaattaa, mistä paperit täällä on. Ja se vanha poliitse, niin kyllä se ei, me ei tohi puuttuta tätä. Et viime tässä Pärnumaanteen poliitsei jaamassa, missä oli siinä draamateatteri, vapautus ja välekuusin nurkalla. No, hakkasimme meidän vaiheesta North meistä viimään. Ja siis kun me just vetsimme ne poliitsei, kuitlemme ukseen, ne treppit katkaisivat köntimään ylös, siis sitä pökenes jälleen. Kohemman jälleen täällä juoksi järki, ja siis sitä juoksi esimeseen taksoon siinä draamateatterin juuressa. No selleksi ajaksi mulla oli jopa kääs, mulla oli sellainen naku piprakaas, sellainen spray, mistä tuolla oli koko ajan kaas. Mä panin sille takso täys sitä piprakaasispreit. No siis takso jäi siihen ja no siis joutsitkaan poliitseet kohdalle ja näet viisit sille pois menemään. Ja mä läksin takaisin konttorissa töölle ja läksin selkittämään, että missä siis oli lopputeleuksessa toimunut. Ja selkus, että ne nuoret miehet olikin meidän naapurikonttorissa. Me olimme siellä ylevää kolmantaa korrusia. Meidän naapurikonttorissa näitä oli sinne läinyt varkille ja varastanut minkin rahakotti ja minkin mobiiltelefoni. Aika jäänyt jopa siellä ylevällä vahelle, että näitä oli visannut asiat erää ja siis litsat yrittäisit pökennetä. Ja siis se meidän naapurikonttori, niin juhte ei itsekin viitsinyt vaivunut sitä avaltus poliitseissa. No, pois lastiin siis menemään, että mä olin notukkeen ilman asiaa, että jos nyt lentelin järki siellä aikaa. Siis juhtuisi niin, että naku läks nätalla aika etasi ja läksi lounaalle jälleen konttorista. Ja se sama pois oli meidän mukse takaa kolmantalla korruselle. Siis mä notukkeen ja möttäisin, että missä siinä nyt hakkaa toimumaan, että mä hakkasin tulemaan ne treppit alla, että köntis mun körvalja. Sitä vettisi taskusta sille pipraspray, näyttäisi mulle. Tämä oli no, venekielinen, joka ytläs mulle, että oli väkä hea spray, tai osti sen tallekaan. Aika no, perästä selkus, että oli käynyt siellä naapurin juuri se palunut vapaantusta, että käy sitten varkille. Siis tämä sai õppetunni ja võibolla siis jatkas natukene õiguskuulekamana no, tulevikus. Minä en tiedä, aika no. Se nyt oli yksi luku, että ne oli pööräiset ajat, ne oli aika huvittavat ajat. No kuna siis sinu hinnangul need ajat siis normaliseerus, et millal see murdepunkt oli, kui sa tundsid, et siin on turvaline ja rahulik? Ma arvan, et kusagi 90 täitse lõppus, et võibolla 2000 alkus. Ma arvan, et kõige hullemmat aastat olikin selline 97-96. Et siis mä mälätän, oli vahepeal Suomen ja saatkonnan poliitsei attaché, kutsus meitä naku sellainen, miten nyt pärisi ikakuinen, aika kahden kuun takan naku briefing, että pikemmin naku ytlemme hoijatta sellaista, että on tuntaa, että sellainen organiseeritut kuritekevuus naku järjestä rohkeammin trykki politiikassa kanssa. Että me yltse ei tiedä, että missä sellaista eestiriikissä naku lopulta lopuksi saapetkaan sellaista tulepkin, minkin naku ytlemme mafiariikvei. Et meillä on tekellyt väkä hästi vetänyt sellaiset, että tuli tekellyt. Inimistellä oli tahe normaalse demokraattia suunnassa ja liittota EU-ssa ja kaikki, missä on selkä kaasa tullut. Meillä on väkä vetänyt sinne, että tuolla 23 aasta takaisin, niin oli. Keikin ei tiennyt, missä suun tulee. Praegu on üpris keerulised ajad Valgevenes, kus on ka Soraineni kontor, et kas see, et sa oled 90-ndatel seda äri Eestis ajanud, aitab sul ka sealses keerulises olukorras seda nii-öelda äri ettevõtet juhtida? Kas sellest on midagi nagu 90-ndat Eestist on midagi kaasa võtta, mida praeguses olukorras Valgevenes kasutada? No. Minkis mättäs mä arvan kyllä. Et mä arvan, elkeen se tulee selleset, niin että peämme leitämään alati ne töikeet inimeset. Ja se, että me se ajaluku, missä meillä on, niin se aittaa meille, voi olla tänäisellä päivällä identifitseerita natukene paremmin ne inimisiä, ketä me eduttammekaan juhtivat se positioonit tässä. Ja selle suhteessa tänään mulla on täysi usaltus meidän Valkevenen partneritte ja juhtitte osas, että se mitä me siellä teemme oikeat asiaa.
aika ekasellisesta politiikasta muutukin keikin täpselt ei tiedä missä ja millalla. Mitä siellä hakkaa toimumaan ja millaisen ajakavakaan mitäkin hakkaa toimumaan. Aika se, mitä mä olen näinut nyt Valkeveneen rahvasti se edessä, niin tekellyt näitä on kyllätkin niin sellainen, elköikö se nuoren pölvkont siellä, niin kyllätkin sellainen avattu läänemielinen seltskont siellä, nuoret. Niin, mä arvaan, että nämä tahavat ei tätä samaa muotia yhdiskuntaa siellä kuin mitä me olemme siinä Baltimaatissa ehtinyt. Se on hea, että sa selle nii-öelda noore generatsiooni siia sisse tõid. Ma tahtsin küsida selle kohta, et kui üldse rääkida advokaadibüroo või mis iganes äri nii-öelda ettevõtte juhtimisest, mida sina oled teinud siis juba 25 aastat, alustades Eestist ja laienedes ka teistesse meie naaberriikidesse, siis üks asi, mis mind huvitab, on see, et kuidas on inimesed selle ajaga muutunud selles suhtes, et sa oled näinud päris mitmeid generatsioone inimesi tulemas töötama enda juurde. Kas sa tänasel päeval suudad ka nagu välja tuua mingid erinevused, mis oli nendel noortel, kes tulid 96-97 aastal tööle, võrreldes nendega, kes tulevad aastal 2019-2020 tööle? Ja kahtlematta siinä on ollut muuttusi. Että yksi on kun ytlemme, inimisten väärtushinnan kuttes on toiminut muuttus, on toiminut muuttus eri kulttuuris. Aika, mitä se praktiika siis tähentää? Että tuolla 90-tä alkuisessa ja yltse 90-tä astatteella, niin nuortelle muutenkin palkko oli yliolullinen. Me elasimme ikkakin väga vaisessa riikissä ja ytlemme paljon nuoret, tekevät yllällä pitää sitten oma vanhemmat. Sitten vanhemmat oli päälle sitä, ytlemme ise seissuu, mistä voi olla oli täitseenä, kun ytlemme kaattanut kaikki oma säästöt ja voi olla elasitkin möneen, kun saja kroonika tollal ja meillä oli naku mitusellis nuort. Oot se ylikoulis tullut siihen juristiin, kes elattasitkin, niin tuettasit niin oma vanhemmat. Et se oli olullinen ja ytlemme tolla se haritus, se valmitus hakata tekemään ytlemme se, että ärijuuret, niin se ei ollut kyllätkin körke. Ytlemme se ylikooliharitus ei ollut joudunut vielä järkinen tälle yhdiskunnan muutustelle. Inimiset oli reisinut vähän, että ei ollut vielä oppinut välismaalle. Niin kuin tänä se päivän nuoret, kes on nähnyt niin paljon rohkeammin sitä välismaata. Ja ytlemme tänä päivän nuoren, niin paljon teillä jopa on, ytlemme oma vanhemmat kyllätkin ytlemme normaalisesta keskiklassista. Näitä saavat selle suhteessa, nentel on sellainen turvallinen taust, ja nentelle voi olla se palkki ei olekin köike olullisempi. Nentel on selkeästi rohkeammin olullinen, tänä se päivällä on sellainen elumötte, ennen se teostaminen, missä naku ytlemme, ja se yhiskonnan naku ytlemme, sellainen social corporate responsibility, että mitä saaks yhiskonnasta teisitti tehdä ja muuttaa. Et sitä niin 90-tallin niin oli pikkään rohkeammin elujäämisen kysymys. Se oli natukkainen liika suur luksus oli, että niin, kuitenkin me saaksimme vielä koko ajan panustata yhiskonnan arenkussa. Aga kas sellega on, kas selle sama teemaga seoses, kas sellega on ka kuidagi ajaga toimunud muudatused töökultuuris selles suhtes, et kuidas tehti tööd või kuidas noored tahtsid tööd teha 90-te lõpus, kuidas nad tahavad teha seda nüüd? Kas ka selles on näha mingid selliseid, mingid jooni, mis võiks siis alustada? Kahtlemata, et tollal niin tehtiin väga pikkasit tööpäiviä. Ja eks mä ise tööttäisin ka enamuset nätälävahetuset ja naku työaikaa praktisesti ei ollutkin, että se oli hommikusta öhtu, niin tööttäisimme niin kauan kuin jaksasimme ja oli vajalik ja tuntui se, että sitä teki terve kollektiivi. Että sellaisi naku työaikaa väkä ei tuntu tuolla erää. Mä arvan, se on rohkeammin nyt ytlemme kaa tänä sieltä päivällä, niin
yritetäänkö se leitää rohkeammin sellaista työ- ja elu- ja harrastusten tasakaalua, että niin, et se on kaa ytlemme väärtys, missä on tullut rohkeammin, kun yltinen hea olu on kasvanut, niin se käy osana sitä. Mulle tuli sellega veel seoses meelde, et sa eile, kui sa kõne pidasid, siis sa ütlesid sellise huvitav asja, et siis kui see, ütleme, büroo algusaastatel siin Eestis oli see, et juristide keskmine vanus oli seal, noh, näiteks 25 eluaastat ja siis teil oli probleemi sellega, et te tahtsite, et teil oleks kollektiivis ka vanemaid töötajad, et te mõjuksite usutavamalt või et võetakse tõsisemalt. Ja sellepärast mingi hetk isegi kaalusite kodulehelt piltide eemaldamist, et ei oleks näha. Sellega seoses ma tahtsingi küsida, et kas noorus on siis takistus või noorus on võimalus? No ütleme, se on, siis kun nad on sellises öikes tasakaalu, siis se on muutokin se on voimalus. Tuolla meillä oli probleem, että kaikki oli nuoret. Meillä ei ollut ketäkin praktiliselti, kes oleks ollut yle 30. Mä itse olin vist 32. Ja tuolla näillä ensimmäisellä alkusaastattelilla kaikki ylejäänyt oli alla 30 selkeästi. Siis oli probleem, kun klientit oli siiskin, ytlemme, rahvusvailliset pankat ja suurkorporatsioonit, näiden esintäjät oli 40-tattes, 50-tattes. Et meillä oli selles suhteessa, niin oli raskea sitä usaltusversusta monikort niin saavuttaa takana. Yhdessä kyljessä ne, että klientit, jotka harjusivat selkaa, että tuolla Eestis kaikki olit väkä nuoret. Kaikki rääkisit ingliskieltä ja suutsit mitäkin rahusvaiheelliselta asemmeltä tehdä, näitä oli kaikki väkä nuoret. Kun me räägimme siin juba büroo lapsepõlvest, niin öelda, että oskat sä välja tuua mõned tehingud või vaidlused või sündmused, mis siis andsid Soranenile tõuke või identifitseerid teda, et pärast mida sa tundsid, et nüüd oleme sammu võrra edasi läinud terve bürooga? Sa pead nagu mingi klientikaasuse või? No näiteks. No sellisiin ma kohe ei oska nagu eraalti välja tuua, sest pikem nagu kohe alkusest peale, isekin meitä oli ainut kohe ensimmäisestä päivästä alates, kun me byroa alustasimme, me tekelisimme, nagu ytlemme tietosmettäisi tolla ajaa TIP R-juridiikaka. Ja jopa rahvusvaheliselle tasantille, ytlemme yksi ensimmäisiä klientteja kohe, kun me alustasimme tuolla, oli isekin Hansabank, tahtisi ostaa yhden Suomessa noteerittut ettevötte, vöttää yle. Ja tuli meidän puoleen selitetty, että tiedätkö, että mä olen suomalainen ja kas mä saan siinä aitottaa. Ja se oli väga huvittava. Väga huvittava oli naku, että mä hakata Suomen pörssinoteeritut ettevöttä ylevöttämistä planeerita, missä tekilt meidän nouanne tuolla oli, että sitä ei ole voimallik teostata sitä, kun näitä tahtsit sille teostata ja se tehin jäi katkia. Aika me olemme tekilt alati teinyt selle suhteessa tip-tasemelle sitä R-juridiikat. Ja sitä on litsat, niin ne tehinkuit ja kaasuseet on tullut litsat järjest rohkeammin, järjest suuremmat. Ja nyt kun mä vaattan vist ilmisellä, myös se aasta jopa, koska me olemme yli 2000 R-klientti kaasuseet siinä noustanut. Et se massa on tekelty väkä suur. Sellaisia yksikuita. Mutukin ytlemme, kun mä ytlen ensimmäiset kaasuset, liitsat kaikki tässä konttorittes, niin pikem se on, missä mulle rohkeam on jäänyt mieltä, että millekä me alustasimme Eestis, millekä me alustasimme Lättis, Leetus. Eestis oli niin ensimmäinen klient, meillä oli Eesti Aga, se kaasifirma, ja me noustasimme neit niin Vötmax, Yle Ostmax Turult, neit kaasitehaseet, mitä Eestis tuolla oli. Ikalla ytlemme suuremmalla työstuseella oli oma kaasitehas. Hästi paljon väikseet. Aika tuolla meillä ei ollut lisää tyhi konttor, tyhjät käät ja pliiats ja Eesti Aga juht. Niin lainuttaisi mulle ensimmäisen arvut ja printteriä, että kun saaks hakata töölle. Ja siis kun me saimme
esimerkiksi arvet väliä saatetut, siis saamme hakata kaustamaan entalle arvotteet. Se on jäänyt eretalt melteen lättis, niin ensimmäinen kaasus oli sellainen, että lukesin ajalehdestä Suvel 97, että Lätti erastamisagentuur korraltaisi konkurssi rahvusvaellistelle noustajattele aittamaksi via Lätti erastamista. Etasi, aitattaa Lätti riikki erastamaan ne viimeiset riikiettävöitteet, mistä ollaan vielä oli. Ja panin kähkunnaa, kun ytlemme, siellä oli tähtää, kun oli 2 nätalat. Sellaista, kun mä lukensin sille uutisen. 2 nätalaa, kun me asuttasimme sille oikusbyro Lättis, mä panin kokku rahvusvaellisen konsortiumin, kun se oli suomalaiset, oli taanlaiset, oli vielä Pricewaterhouse, ja olikin täysin konsortium kaasas, ja me voitsimme sille konkurssiin. Ja siis meidän ensimmäinen yleisanne olikin Lättis hakata niin erastamaan, niin tuolla oli vielä Baltimaat ja suurin trykkikota, ja se oli vaikka edukkas töö, missä antis meille vist puoli aastat me tekimme sitä. Leetus läksimme, siis meillä ei ollut 99 aasta, meillä ei ollut yhtäkin klientti, eka töötä vielä Leetus oli yksi tekstiilivaltkonna klient, kelle oli itse lihtne, ytämme völa sisse noue. Selvä mä lähtän se ensimmäinen faksi, kun tuli, kun meillä oli tiin paikassa, että okei, nyt meillä on kaa tööt Leetus. Ja nyt siirtymme lyhykkäiselle pausille. Pärast mida Aku räägib meile sellest, kuidas ühe arvuti ja faksimasinaga võib saada regionaalseks liidriks. Sorainen sagedus. Mitu arvamus, üks eesmärk. Ja olemegi pausilt tagasi. Lõpetasime siin enne pausi vestluse teemadel, mis olid sellised esimesed kaasused meil erinevate riikide büroodes ja siit oleks hea edasi minna selle büroo alguse jutuga üldiselt, et Agu võib-olla meenutud, et kuidas siin Eestis see asi minema hakkas, kuidas ta alguse sai? No, see oli niin, setas, et kun mä tulin 90, niin 3 aastalla sain sinne oma magistritöö valmis Baltimaate osas ja mä sain tekeltä paljon Suomen suurfirmat niin toettamaan sitä oma magistritööt, kun keiki ei ollut, niin keiki ei tiennyt Baltikumista mitäkin ja kun mä läksin entä juurteen ja ytlesin, että mä teen sellaista magistritööt, antakaa mulle rahaa, että mä saan siellä reisitä ja kirjoittaa, niin siis praktisesti köi kansit. Ja mä sain keskentuta sille magistritöille 1,5 aastat. No siis kun mä sain valmis, mä tulin yhdestä 3 aasta alkuisessa, siis tahtsin kolita siihen elämään, että mä saaksin hakata kasuttamaan niitä oma värskeitä tietämisiä ja läksin yhteen keskisuurteen Suomen advokaatibyrossa töölle, nimekä Hedman, siinä asuttasin entelle siihen konttori. Juhtisin sitä 2 aastat siinä ja siis Hedman oli sellainen strategia, että ei tahnut minä etäsi Baltikumissa. Nämä tahtsin, että oli konttori Helsingissä, Petterburgissa ja Tallinnassa. Ja mulla oli se enta visio, mä tahtsin tehdä köykis Baltti-riikki tässä. Se oli se, mitä mä tuntsin köyke paremmin ja läksin. Ja tahtsin siis tehdä oma konttori jopa. Ja se oli siis niin augustis 95 aastalla mulle soovitattiin, että kes oleks hea assistent, kun ytlemme sekretär, keikin mulle soovittas, että pankas yhdessä tuolla Merittapankas töittää yksi tupli Kristiina, että tema voiko olla sopiva assistentti, ja siis mä helistäisin Merittapankkaa, kysyin Kristiinat, ja siis Kristiina vastasi, ja mä kutsun sitä lounalle, että niin tehdä ettepanekaa, koska mä saankin lounaan laru, että se olikin vale Kristiina, että mä olin kellekin teiselle Kristiinalle hellistänyt ja onneksi joutsin ytlemme parantata vean, että sain sille oikealle Kristiinalle siis järkiä ja lopuksi sain ympärääkitut, että ikkakin noustus liittomaan meidän esimmäisenä työttäjänä siinä ja temal sai just 25 aastat täysin firmassa Kristiina Härmskellelle, mä olen ylimmältä tänulikki, että on ne kaikki aastat siinä niin meidän firmassa ollut ja tämä on ollut väga kriitillisen tähtsun sekä inimene kuin ytlemme alkusaikatel oli meille
paljon olukortasit, kun voi olla itse ei olisi jaksanutkin kuin ilman, että oleks ollut oma sellainen entusiastlik ja alati positiivinen ihminen, kes nyt tänä se päivällä on meidän regionaalinen HR-juhti. Aga sä mainisit nyt, että on inimesi, kes on selle nyt pika teekonna sinuga koos käinud, aga kas sul on ka selle karjääri jooksul siin olnud selliseid autoriteete või eeskujusid, kelle poole sa oled võib-olla saanud pöörduda, kui sul on mingid keerulised küsimused või ajad või kellega arutada üleüldiselt asju ja kelle nõu sa kuulda võtad? Kas sul on ka sellised inimesi olnud? Nagu mentoreid sa mõtled? Näiteks mentoreid. No otseselt mentoreid mulle ei ole vist olnud sellisina kuin regulaarset. Aga no ütleme, mä olen kyllätkin sellinen nagu ütleme, avatut suhtlemisega, että mä hea mielekä kuulan inimisten nouanteet. Että on väga paljon nagu nouanteet olen saanut siinä haastatte jouksulla vaikka paljon teille erinevattelti inimisteltä ja yritän alati oppita sieltä ne kaikki parimmat terät. Että se taisi, että voi olla isäkin, olen paljon teille inimistelle tänullik ja kaikki mä kinnasta ei mälättäkin, että kes ne kaikki siinä haastatte jouksulla on ollut. Aga sä mainisitko sitä, että ja mis oli minu jaoks isegi mõneti üllatav, et sul oli tegelikult päris algusest peale juba see plaan, et luua siis siuke Balti ülene regionaalne advokaadibüroo. Kas see soov üldse advokaadiks saada sul? Kas see pärineb ka juba päris varajasest noorust või kas sa teadsid alati, et sa tahad advokaadiks saada? Pikem oli esimerk saada juristiksi, ja sitä mä mälättän, kun se tuli, että niin 12 aastasille mä tahtsin saada suursaatikuksi. Mä en tiedä miksi. Aga, niin, siis mä kysyisin mun isältä, että kuinka saada suursaatikuksi, ja sitä ytläs mulle, että tema ei tiedä, aga mä helistakun välisministeriumissa ja kysiku. Ja siis mä mälättän, kun mä helistasin välisministeriumissa, että kuinka saada suursaatikuksi, ja sinä tytläsit mulle, että niin minä oppi juurat. Siis mä ajattelin, että okei, lähden. Ja läksin. Aika no, siinä aikata jouksun mä olin saanut aru, että se diplomaatikarja rikkakin ei ollut se minuun lukutse. Aika pikemmin juuratöppites, mintä on alati äri huvittanut rohkeammin. Ja ytlemme se, kun mä tänään olen, mä olen naku, entä jaoks naku unistusten ametissa, että saan niiltä tehdä äri selle juuraharitusega. Aga tegelikult sa ju diplomaatist ikkagi täiesti kaugele ja võõraks jäänud, sest et mina olen küll ühte silti näinud, mis räägib, et siin on Malta aukonsulaat ka. No selles suhtes võibolla se on natukene se noorepolve unistuse täittuminen jo tietosmöttes. Aga miksi just Malta? No ne matvot sit yhentosta. No se nyt on vapaalla yksellinen natukke värvillinen kaasu, kun sä näitä kysyit, missä on. Aika se oli umpes, niin 2000 aastalla oli sellainen öli naftana, kun tanker live muuka satamassa nimeltä Alhambra, mille lekkisi öli. Tekisi yksi ensimmäisiä öli-reostusia siinä meidän vettessä. Ja me esintasimme sitä laiva omanikku. Laiva oli Malta rekisterissä. Ja se oli päris mitmeaastainen sellainen kohtuvaitlus. Ja sieltä ilmiset Malta välisministeriumna, kun näki nimen ja võttis yhentusta. Aga on siis mõnikord ka diplomaattilist abia vaja aukonsulina osutada? No eikö koko aik niin? Eli onneksi mulla on väga tupli sekretär, kes niin lahentaa neitä kysymyksiä, mitä Malta kotanikut on siihen helistanut ja mitä estlaset on, kun entel on ollut mitäkin kysymyksiä Malta osas, niin se on ollut päris aktiivinen suhtlus. Isänäst päris huvittav sellainen erinevus, että sä oot isä nagu Põhjamaadest pärit ja elat Põhjamaal ja siis väike saareriik Vahemeres. Ja se on kyllä. Aga yllättävät paljon tekevät Maltalla on sarnasuusi Eestika. Että se on ollut huvittav, niin oppita tuntumaan sitä Maltaa. Et molemmat nagu Eesti ja Malta on, ytlemme tietysti myötä, nagu Eurooppa äärealalla,
molemmat on hästi väikset, mitä kummallakin ei ole eritti niin kuin luotun resurssi, että ihmiset on se resurs ja molemmalla nyt me vajaa meilittää välisinvesteerinkuit ja leitää entalle se niche. Ja selle suhteen se maltaan, niin kun mönettäisiin teemat, se on ollut natukin eesti tees, erittäin missä puututtavana, niin kun ytlemme finanssiteenus, että kuinkin tänä se päivällä, se finanssiteenus on sellainen natukin örn teema. Eestillä olisi paljon niin kun pakkuuta selles valtakunnassa täiesti legaaliselle, rahvusvailliselle ärille tänu meidän niin kun, lihtsalle, byrokraattialle ja maksusysteemille. Meillä on niin hyvät voimallisuudet näille finanssiteenuse Turulla, joka kahjuksi on se rahapesuteema, niin on hetkellä natuke ruineerinut meidän riikimainet selles valtakunnassa. Aga kun me tulemme takaisin selle Soraineni advokaatibüroo ehittämisen juurde, siis kas sul on selle 25 aasta jooksul, kas need ütleme alustalad siis, millele ühte ambitsioonikat advokaadibürood ehitada, kui sa nüüd järgi mõtled, kas need on selles suhtes muutunud või millised olid need alusväärtused, millega sina hakkasid seda bürood kunagi ehitama, võrreldes, mis on need nii-öelda alusväärtused, mis meil tänasel päeval siin büroos on, kas need on ajas muutunud kuidagi? Mingit asiat on muuttunut, mingit asiat ei ole muuttunut. Et se, kuitas me hakkasimme ehittämään sitä firmat, on sellainen pohjamaistelle väärtustelle. Et on sellainen transparentsuus, ajamme ausalt äri. Noustamme, me ei maksa altkäjämaksusit, me teemme niiltä legaaset ausat äri. Se, ytlemme tollalla, se ei ollut elköikä se ytlemme ärikulttuuri. Ja meillä ei ollut eritti kohallikkeja klienttejä alkuisessa, kun nämä teiltaiset, jotka ovat oma advokaatti, tieltä, kun natuke teistä muotia, ytlemme lähenemistä probleemitten lähentämiselle. Ja tihti päälle sellaisena kuin aggressiivisemmat, ytlemme asiaajamista viisiä kuin mitä me tekimme. Mä ytlen aggressiivisemmat, litsat selliseen suhtusviisille ja asiaajamisen viisille, niin se me ei ollut edukkaat tollalla. Aika mitä aika etasi, sitä rohkeammin tekee, että se terve yhdiskunta on muuttunut selliseksi, mitä me olemme alati olleet. Niin, tänä se päivällä meillä on hästi paljon tekeliä, kohalikkeja, lättis ja just tänu sellelle, että me ajamme asioita niin kuin me ajamme. Ja niin kuin ytlemme, investeerimme sellaisessa, että meidän kaikki nimiset oleks ylimmältä professionaalit. Ja tietysti se on pikkas jouksus ollut meidän etualus. Aika se, missä on kahtlematta muuttunut, on natukkeen se firmakulttuuri. Me ikkakin alustasimme hästi väiksenä, kun se oli rohkeammin, kun kutakin tunnettaisit sitä sellaisena pereenä. Kaikki tiedät teidän teistä koiriten nimesit, lasten nimesit. No tänään se päivä me olemme yli 300 ihmistä, että ne että välttämättä tult se persoonallinen kontakt on jäänyt vähemmäksi, että on paljon ihmisiä, ketä mä isiklikulta ei tunneena, mä en tiedä niiden nimeä sitten. Vähästi on johtunut naljakkaat lukuisit siinä vahepäälle, niin oli jopa 10 asti takaisin, kun mä lähtin, niin olin kusakin konferenssilla ja mä alatti yrittää vaattata sellaisia anteekkaita ihmisiä ja keki. Se oli mikin juristikonferenssi ja keki. Leetulainen on siis pystyi ja teki väkä hieman kysymuseen ja kommentti sellelle, kes siellä esines. Ja kohe kun tuli paus, mä läksin sille Leetulaisen juurteen, että väkä hieman kysymys, että kun sä tööttaat, että me voiksimme arvottaa näin kuin tulevikkuja. Siis tämä ytlesi, että tämä tööttää Soranenissa. No niin, mä ajattelin, okei, siis on jopa rekryteeriminen on lähenyt hästi öijettiä. Sä eit hiljaksi veitikkönä, keki oli jopa paremmin tähän pannut. See on muidugi sellestas põnev, et mul sellega tuli meelde, et milleeniumi alguses kirjutati selline paikapanev uurimustöö Henry Hansmani ja Rainer Krakmani poolt, mille nimi oli The End of History of Corporate Law,
kus nad arutasid siis selle Francis Fukuyama kuulsa teose The End of History teemadel sama asja juhtuvad ka äriõigusega ja muulgas ka corporate governance ja ärijuhtimisega, et hakkasin mõtlema, et kas tänasel päeval edukad ärid, kas need jagavad mingid ühtesid ja samasid väärtuseid ilma milleta tänasel päeval enam ei ole võimalik edukas olla? Ma arvan kyllä, että kun me luemme näiteks meidän firma väärtuset, mistä puututaan niin kuin ytlemme sitä klientifokusta, pyrkimusta sellaiseen excellenssiin, tiimityöt, tietämisten jakamista, eetillisuutta, austamista. Tekee, että kaikki näitä väärtuset eralti vyöettuna, se voisi olla yksi kaikki millinen, niin kuin tänäisellä päivällä edukas kinkatehas voi vai yksi köik misfirma, että se ne väärtuset iseenest ei eristä meitä yhdestäkin teisestä tänäisellä päivällä edukkaasta firmasta. Se on voipa olla liitsä, että kuitas me kaikki ne väärtuset vaattamme komplekselt, siis se hakkaa kujunemaan sellainen sorainen firmakulttuuri. Aika mä usun ja, että kyllältäkin sarnaiselt työttävät tänäisellä päivällä väga paljon firmat. Mä iseenest arvaan, että sellainen se valtkon, rääkitäänkö se muutenkin sellaista, että se ytlemme IT-valtkonto, se on se esrindlik tänäisellä päivällä, kun niin toimuu se areneminen. Aika yhdestä kyllästä mä arvaan, että tekelikut se advokaadi äri, kun me olemme professionaaliset teenuste turk, niin se voi väkä hästi ka olla se tuleviku ärimodeli. Se ei pöhine kapitaalille tänäisellä päivällä, niin selle tähtsuus on järjest väiksem. Siinä on, kun ytlemme, hajutatut se omant. Se ei ole kellekin yhe või kontrolliva aktionääri omant, vaan se on selle suhteessa, kun ytlemme, väkä demokraattillinen omant. Et sä voit tousta partneriksi ilman minkit ytlemme, sissemaksetta. Ja siis kun sä löpetät, siis sä annat oma osallus ära. Ja se omantin struktuur advokaadibyroos, niin mä näenkin, että se voi olla sellainen tulevi kuin omantin struktuur väga paljon teille firmatelle. Me jõudsime siin väga sujuvalt juba tuleviku teemadele, et siin kohal võib olekski huvitav teada, et sellest on hästi palju juttu ja mitte ainult üksnes advokaatidega, vaid üldiselt, et kas mis tahes elukutsed on tulevikus tarvis, kui meil on näiteks targad arvutid või kui meil on targad, ütleme, siis need artificial intelligence. Et, podcasti teevad ka targad arvutid tulevikus. Just, et ma just mõtlesin kõik küsida seda, et kuidas Agu näeb seda, et kuidas, ütleme, lähima, ma ei tea, järgmise 25 aasta jooksul näiteks, kuidas see äri meil võib muutuda? Kahtlemat tätä muuttuu, aga niin just sellaisi, niin mä olen hästi paljon myönnyt just sitä artificial intelligence ja kuita se meitä myyttäviä. Mä näen paljon kollegeja välismaalla, kes on hästi luottusrikkaat, että varsin tulee minkin, kun ytlemme programmissa, kun lahentaa nende kaikki probleemit, se on se sellekaan, että nendellä on omat anmet, meeletut suuret anmepaasit on täiesti kaos. Sest tänäisen päivällä ikäkin väga paljon advokaatit, näet ei työttää hästi systemaattisesti. Näet työttävät liika paljon, kun sitä käsitsi työt uudesti, kun ikäkort tulee minkin uusi case, hakkavat otsimaan, että kus mulla oli mitäkin sarnasta dokumenttia, mitä mä voiksin kasuttaa siinä. Kus meillä on minkin firmassa, minkin ytlemme memo tehty, että 5 aastat takaisin, voi 2 aastat takaisin umpe samalla teemalla, ja otsivat sitä infot oma systeemittestä ja väga paljon tässä on se kaos ja näet luottavat tulee AI, kes lahentaa sille kaos. Ja mä arvaan, että sitä me niin lähitulevi, kun se ei näe. Ja jopa praegu, niin kuin eilen siellä meidän yrityksellä mä ytlesin, mä tänä siellä päivällä kasutan sitä Siriä päris paljon oma iPhoneissa. Ytlen tälle, helistä Annalle, tämä annaa mulle 100 Annaa. Mä pidän ytlemään perekonnan nimen. No siis tämä leijapna, kun ytlemme sille Anna perekonnan nimeä,
okei, kui mä olen sille valesti kirjoittanut sille perekonnan nime, siis Siri ei jaeta mitään. Siis tämä liitsat ei leija sitä. Että se datakvaliteet systeemissä, että se peab naku olemaan se disipliin ja se data peab olemaan kvaliteet, se tallettattu sinne systeemissä ja siis sä saat ne analyysitarkvarat, itse oppivat analyysitarkvarat, on sulle hästi kasulikot. Aika se eltaa sitä, että meillä ei ole kaaosta alkuisessa. Vai että me olemmekin olemme jopa naku, ytlemme aasta, että korjaamme systemaattiset korrektselt ilman vikatetta dataa. Siis nentästä on api. Kui sa juba, kui me siin juba 25 aastast räägime, et milline siis Soranen võiks 25 aasta pärast olla, et sa oled ka ikka veel siin 25 aasta pärast, ma loodan. No ma loodan, et tervis ja innostus, tervis peab vastuu ja innostus säilib ja mind kindlasti huvittavat, nagu ütleme, ne tulevikku arengut ja kuidas me saaksimme kõige effektiivisemmällä viisillä ne ottaa kasutukseen. Mä olen väkänä, kun ytlemme uhke selle yle, kuidas meidän knowledge management team jopa ytlemme työttää niitä uutteen teknologiatte kallalsiin ja mä arvan, että jopa se aasta me hakkaamme saamaan väga paljon kasvunen tästä. Tuleks tagasi korraks Agu Soraneni kui mehe juurde ja inimese juurde, et firma teemadest veidike kõrvale, et kuulsin, et sul on Lätis piiri ääres ka teine kodu, aga enne kui sa sellest lähemalt rääkida saad hakata, siis ma küsiks sellise klassikalise eestlase küsimuse, et kui sageli sa Lätis poes käid? No see on hea küsimus. Lätis Rujena on meile kõige lähim, Ruhja on meile kõige lähem poot siellä ja siellä on parem valik kuin Abias, missä on nagu, ytlemme, umpes sama kaukusel meidän kotusti ja siellä, niin, siellä me päris tihti käymme siellä Ruhjas. Aika siellä on, ja mun abikaasa on pärit sieltä kantista, ja ostsimme siis tema tätilt, niin tema, ytlemme, täti talu meille, kuna täti jäi vanaksi, ja tema lapset ei tahnut tulla sinne, siellä oli enemmän vähemmän, köikko oli niin varemettes ympäri rinkiä. Se oli 90 löppus, mä mälättän, se kutakin kajastaa sille aja vaimuu, kuita se asiat tööttäsit, että apikaasa läks yhdellä päivällä oma täti juurteen ja mistä minkin 97 aastalla. Ja siis täti ytlesi, että nyt lapset ei taha siihen tulla, köikkona kuin jopa niin lakunenut, että niin tema myys selle kohaera. Siis mun apikaasa kysyi, no missä naku hinnaka sä myysit siis selle talukoha? Täytyy sanoa, no rahaa naku ei ollutkin, aika se normes lupas tälle, ytlemme yhden V-auto kasti tässä kyttepuut järjimiseksi talveksi. Aika siis iva oli se, että se isekin, siis täti kirjoittaisi alla e-lepinkulle, ja siis tälle toimitettiin kyttepuut, aika selle asemelle, että ne kyttepuut oleksi isekin tehty vanalle tätille naku halkuteksi, että näitä petsitte tai jopa selles, näitä litsat toit minkin metsäkuivat naku suur puutyvet sinne. Mm-hmm. Täti piti ise hakkaamaan ne saakivaan. Ja siis kun mä sellaista kuusin, mä ajattelin, että se nyt lähde naku ikasukuisen yle möistuseen ja helistäisin sellelle ja mun apikaansa siis tahtis möttös, että teemme sille kohan kortaa ja mä helistäisin ostijalle ja ytlesin, että nyt se asia jää päräin, että me ottamme se ja perekontaa se talukohtia. Meillä on ollut väga paljon varemeita, mitä mä olen siellä nyt yle 20 aasta jouksulla pannut kattuseet takaisin peale sinne. Mä sanon aru, että se on hästi, mä käisin seal kevadel tegelikult seal kandis ja tundus hästi rahulik ja inimesi väga palju ei olnud ja vaikne ja ilus oli, oled sa seal sagel ja kas sa teed seal ka firmatööd või sa lihtsalt puhkad sellest kõigest? No nyt korona-aja, me olimme siellä hästi paljon ja onneksi internet töötapet, niin saab tehdä sieltä itse usinasti tööt ja siinä vaiheessa lähdet ouen ja teet, no tukee ouen tööt ja siis tulee takaisin arvotieteen, niin väga lahe. Aika tore olla niin maali ja tehdä tööt siinä raavusvaellisessa seltskonnassa. Aga kas selline töö tegemine siis kontorist eemal, mis on tegelikult, ütleme, selle kevade hitsõna või siuke hittrend, mis ilmselt sai kinnitust, et see on võimalik, et kui enne seda
koroonaperioodi, siis räägiti palju sellest, et seda võiks kuidagi tugevamalt implementeerida või et anda rohkem võimalusi, siis nüüd sai see just kui küll sunnitult, aga kinnitust, et see töötab, et kas ise näed ka, et sa näiteks tulevikus töötadki rohkem oma maakodust ja vähem kontorist? Ma arvan küll, et see, need asjad nüüd nii, se tõestas ennast, see kauktöö. Ja me peame leitmaa selliseen, ütleme, tasakaalusiin. Se on iseenest huvittava. Mä rääkisin yhden Englismaan advokaadibyrooga, kes on jopa 10 aastat on tehnyt sitä kauktööt. Ja nemat leitsit, että kõige effektiivisen 5 kauktööt tehdä nende firmas on se, että inimeset ikäkin on 3 päivää nätalas konttorissa. Ja siis valivat naku, seta siet ikä tiim naku, peab vähemmältä ytteme 1 päivällä olemaan samalla ajalla konttorissa. Ja siis se taisi hajuttaa tuolta. Nyt se, että me olimme kaikki suunnittuut niin olemaan mitukuu teemalla, niin ytleme, minä sain tehdä oma työt kaikki te kollegit, teka, ketä mä jopa hästi tunnen siinä, aga näettekö me ei ole kortaakin saanut kokku, kuinka sä olet meillä ollut jopa 6 kuut siinä töillä varsti. Et se nuortelle, kes ja nentelle, kes liittuvat firmassa, kes nämä liitsat virtuaaliset saavat kollegit kokku, no se ei ole päris se. Siia teemassa ma ise mõtlesin ka, et need, ütleme, kui tavaliselt ülikooli tudengitel on need praktikaperioodid alati siuksed põnevad ja saab paljude siukeste huvitavate ja eriala ekspertidega isiklikult tuttavaks, siis mulle tundub, et selle suve see praktikaperiood oli isegi natukene kurb, et noored tulid kontorisse, me ei räägi ainult nagu praegu meie proostud üldiselt, aga inimesi oli vähe, sest et hästi palju oli kontorist ära, et siuke inimlik mõõde ikkagi puudu selle kõige juures. Nii oli, jah. See Agu jutt natuke tekitas mulle sellise küsimuse, et kas on oodata ka Soraineni Abja Paluoja kontorit või Ruhja kontorit millalgi? No iseenest, kun mä nyt võtan sinun kysymyset tösiseltä. No ei ole vähän aikaa. Niin siis kysymys oleks se, että kas meillä oleks möttet avata, kun ytämme entäs riikites, kun me olemme, niin minkin harukonttor kusakin teisessä linnassa, niin sitä ei ole sitä möttet. Se tekee, että se äri on koontunut niin dominantselt pihalinnatessa. Että meillä ei ole minkit möttet minna tarttuu, Kaunas, okei, ei ole tekellytkaan möttet minna sinne Leetus, että kuinka Kaunas on se, siellä on natukin rohkeammin diversifiseeritut se äri, hajutattu Leetus, se ei ole niin Vilnuse domineeri, vaikka ikkakin me peamme, mä olen siellä arvamuksen, ja kuitas kaavattamme rahvusvailiset, että me olemme pealinnattes, me koontamme kaikki resurssit pealinnattesse, ja siellä se äri on, mitä me tahamme tehdä. Aga ma arvan, et hakkame siin vaikselt otsi kokku tõmbama, meil saab ligemale tund aega, saab kohe varsti täis. Võibolla siia lõpetuseks, Agu, et salvestame seda saadet siin augusti lõpus, kohe järgneval nädalal hakkavad pihta koolid, hakkavad pihta linnas rohkem sagimist, inimesed tulevad kindlasti rohkem kontorites selle tagasi. Võibolla mingid mõtted sinu poolt või mõte sellest möödunud perioodist, ehk siis sellisest koroonaperioodist, kui inimesed olid ära, ja mida sina sellest kaasa võtsid või mida sa sooviksid teistele öelda sellest perioodist, mis sai? No esiteks mind väga hämmastas see, ütleme, inimeste produktiivsus töötada kauktööna, et niin me kartsimme paljon hullemmat, että siinä, että ihmiset on eemal ja siis nämä kaattavat motivaatioon ja ytlemme firmal tekivät suuret kahjut selle yle, aga sitä ei juhtunut, että produktiivisuus säilisi väga körkeltä tasemmel, isekin Eestissä mä näen, että se on kasvanut, ihmiset on produktiivisemmat praegu ollut kauktööperioodilla, kuin näitä oli ytlemme eelmisellä aastalla samalla periodilla siinä konttorissa, että se mint on väga hämmastanut, aga se on natukene kaa varjeerup, että et kun me olemme kysytty
kysyt lusi teino inimeste hulkaset, osattele inimestelle se on sopinut, tuntuu että estlastelle se sopii väkä hästi, aika me lähemme lounapuoleen, niin ihmiset vajaavat rohkeammin sosiaaliset kontaktia. Ja köykille se ei ole sopinut niin hästi. Aika se, kinlasti meidän jaoksi me pidämme myötlemään, kuinka paljon me ylitse sitä konttoriruumia tulevikus vajaamme. Ja kas ikä yhdellä on vaja olla oma laut, vai kas voiko tehdä sellaiset niitä hot deskit, että meillä onkin ytlemme tyhjät työkohat siinä, ja tulet hommikul töölle, kun tulet, ja siis vaatat, kuskohan sun vapaa kohtsin. Ja siis meillä ei ole vajaa niin paljon konttoriruumia, että se on kyllä yksi kinlasti. Ja siis voiko näin kuin inimisiä paikuttaa tai painlikummat, näiteksi tekit minkin kiinnisvaraa kohtuvaitlus, kusakin voi panna kellekin kiinnisvaraa tiimistä, kohtuvaitlusta tiimis selleksi projekti ajaksi kokku. Voi siis on minkin M&A transaction, firma omantamisen tiimi, panemme terve tiimin naku, kesselleka tekelevät kaikki tästä practice groupitestä istumaan lähestikkuun selle projektijaoksi. Mä arvaan, että siinä on sellainen painlikkuus, niin tekittää tulevikus meille paljon voimallisia juurte kasvattaa koostööt inimestä vahel. Sellised põnevad mõtted siis saate lõppu. Agu, me täname sind, et sa selle aja leidsid meiega siin vestelda reede õhtul. Ja juba järgmine kuu oleme siis tagasi ilmselt uue episoodiga. Aitäh! Aitäh ja kuulmiseni! Ja aitäh teile kõigile! Soraineni sagedus. Mitu arvamus, üks eesmärk.